kovasti futista. Kyllä. Kyllä, ja ennen tätä tämmöinen onnellisen käänteen saanut parisuhde, jos oikein ymmärsin. Kyllä vaan, sitä varten vaan pitää mennä Latviaan saakka. Paikalliset lintutarkkailijat ehtivät jo huolestua, kun Milda-niminen merikotka jäi yllättäen yksinhuoltajaksi kumppanin kadottua omille teilleen. Nyt Mildan poikasia on kuoriutunut jo kaksin kappalein, ja sen lisäksi Milda on itse löytänyt uuden poikaystävän. Chips vaikuttaa olevan tässä suhteessa siis tämä uusi poikaystävä tosissaan, sillä se tuo Mildalle ruokaa ja jopa auttaa kolmannen munan hautomisessa. Hirveän hyvä juttu tämä Chips. Hetken aikaa jaksaa siinä nyt ei olla, aktiivinen. Tämä on hyvä tarina ja uskomme onnelliseen loppuun. Kyllä se sitten sopii niinkin. Jutuutisista näkemiin. Näkemiin.